Timo Soini, olet perussuomalaiset puolueen puheenjohtaja ja monen kauden istunut kansanedustaja. Tulevat vaalit 19.4. ovat varmaankin lähihistorian Suomen vaativimmat vaalit muutoksen takia. Mikä on viestisi äänestäjille? Viesti on se, että tarvitaan käänne parempaa ja se tulee vain sillä, että me saadaan talouskasvu alkamaan ja työ kannattavaksi ja lisää työpaikkoja Suomeen. Se edellyttää voimakasta rakennemuutosta teollisuuden ja työllistävän pienyrittäjyyden hyväksi. Käytännön toimenpiteinä pitää olla sähköveron alentaminen teollisuudelta ja toisena käytännön toimenpiteenä pienyrittäjän arvonlisäveron vapaan alarajan nosto 20 000 ja huojennusraja 40 000. Tällä me mahdollistetaan se. Valtio ei luo työpaikkoja, valtio luo edellytykset työpaikkojen synnylle. Olet myös vahva, asut Espoossa ja olet vahva vaikuttaja Espoossa. Miten koet tässä myllerryksessä Espoon tulevaisuuden? Kyllä Espoo pärjää. Espoo on yksi Suomen parhaiten kunnossa olevista alueista ja meillä on hyvää yritystoimintaa, maksukykyistä, veronmaksukykyistä väkeä. Mutta Espoon sisällä on useita ongelmia, myös sosiaalisia, työttömyyttä, syrjäytymisiä. Että meidän pitää huolehtia näistä ihmisistä, se on aivan olennainen asia. Uudenmaan ja Helsingin piiri lanseerasi jonkin aikaa sitten kolme kovaa teetä. Mitkä ne ovat? No työtä, toivoa ja turvaa. Kiitos Timo. Kiitos.